Moro! Mä oon ja tässä tulee mun totuudenmukaiset että ehdottoman oikeat mielipiteet Espoon teatterin nimen muutoksesta ja itse asiassa muutamasta muustakin julkisen sektorin brändipöhinästä. Nimittäin muutama päivä sitten uutisoitiin, että Espoon teatteri on muuttanut nimensä Et-merkiksi. Kyllä, kuulit oikein Et-merkiksi. No ok, tässä on tämmönen sanakikkailu, että et-merkki niin kuin Espoon teatteria. Sitä rataa, mutta no ajatuksen tasolla tuntuu täysin järjettömältä, että varsin kuvaava nimi Espoon teatteri on muutettu kahden vuoden pitkällisen brändityön tuloksena et merkiksi. Ja en mä nyt tiedä tästä logosta, näyttääkö tämä teidän mielestä niinkö et vai kasikasilta vai miltä. Mutta noin yleisesti ottaen tuntuu, että käsi on ollut jälleen kerran syvällä veronmaksajan taskussa ja täysin tyhjän takia. Täältä Espoon teatterin sivulta käy selville, että tiedote, että et on teatteri, mutta se on myös enemmän kuin teatteri. Siitä kehittyy uuden ajattelun alusta, ihmisten ideoiden, yhteiskunnallisten ilmiöiden ja taiteellisten virtausten kuuma kohtaamispaikka. Se on monen ikäisestä, yhteiskunta, monesta yhteiskunta kerrostamasta ja monesta maasta lähtöisin olevien ihmisten yhteinen henkinen koti. Ja Suokaa anteeksi Oulun murteeni, mutta kuulostaa kyllä aivan erehdyttävästi paskalta. Just semmoiselta tyhjänpäiväiseltä höpöllöpöltä, mitä tuolla mainostoimistossa ja brändipöhinä toimistossa keksitään, kun ei ole mitään oikeatakaan töitä tehtäväksi. Ja ikävä kyllä tässä tapauksessa äh, ja maksaa. Ja mun mielestä oski hirvittävän paljon tärkeämpää Espoon teatterille esimerkiksi yrittää kääntää toimintansa jotenkin voitolliseksi ja ylijäämäiseksi kuin että sitä rahaa laitetaan tämmöiseen sinällään ihan tyhjänpäiväiseen kehitystyöhön, jolla ei lopulta tavallisen kuntalaisen tai kaupunkilaisen vinkkilistä käsin ole yhtään minkäänlaista hyötyä. Tästä sivusta itsessään, tästä sivu-uudistuksesta nyt voi olla montaa mieltä, annetaan se olla, mutta mä yritän tässä nyt alleviivata vaan sitä, että kun näitä keissejä on ollut niin hemmetin monta. Mä oon puhunut näistä aikaisemminkin. Meni 50 tonnia ministeriöllä infrastruktuurin mainostamiseen, sitten oli tämä Nykytunteen museo, satoja tuhansia verottajan, verohallinnon uusi mainosbudjetti, viime hallituskaudella 600 tonnia vaan 2019 vuonna kirjoittanut ruokaviraston uudesta logohankkeesta. 58 000 euroa meni veronmaksajan rahaa siihen. Ja tietenkin nämä klassikot, niin ä, Destia, eli tieliikelaitos, joka aikoinaan muutettiin sitä brändipöhinän ä, siivittämänä Destiaksi. Ä, ja samoin Posti, joka aikoinaan muutettiin Itellaksi ja sitten jälleen uudelleen brändettiin postiksi. Ja ne no niin järjettömiä nämä keissit, kun esimerkiksi Espoon teatteri. Tämän Espoon teatterin nimi oli sillä tavalla mahtavaa, että kun se aika selkeästi kertoi, että mikä tämä laitos oikein on. Se on teatteri Espoossa, eli Espoon teatteri. No nyt se on et. Ja kukaan ei tiedä yhtään, mikä se sitten lopulta on, varsinkaan ulkomaalaiset vieraat. Ää, ei niillä ole aavistustakaan, ne katsoo tätä kasikasia ja miettii, että ollaanko täällä aivan saatana sekaisin. Sama homma, Äh, tieliikelaitos hoiti tieinfraa. No nyt se ota, muutettiin silloin aikanaan Destiaksi, jälleen kerran kellään mitään aavistusta. Tai posti, äh, universaali käsite logistiikan maailmassa kuin posti, niin muutettiin itellaksi, jotta se kuvaisi paremmin jotain brändipöhinä toimistojen tyyppien keksimiä äh, avainsanoja sen sijaan, että se kuvaisi sitä mitä tämä laitos tekee, eli jakaa postia! Miksi tämä ei nyt Juman kautta meidän julkisella sektorilla käsity tai ymmärrykseen, että meillä ei riitä rahaa tämmöiseen touhuun? Ei tässä ole mitään järkeä. Kymmeniä tai satoja tuhansia tai miljoonia euroja uudelleen brändäykseen tilanteessa, jossa julkinen sektori on aivan äärimmäisen pahassa tilanteessa, lähestulkoon kanveisissa. Valtio 10 miljardia euroa pakkasella, Valtava alijäämä, valtava velka. Kunnat on elänyt velaksi pari vuosikymmentä. Uudet hyvinvointialueet on rakenteellisesti alijäämäisiä, kun ne on alibudjetoitu. On koulutuskriisi, on sote on mielenterveyskriisi, taantuma on tulossa, työllisyys tippuu, rakennusala sakkaa. Kaikki menee aivan päin helvettiä ja meillä julkisella sektorilla käytetään rahaa tämmöiseen tyhjänpäiväiseen hömpän pömppään, jossa yritetään uudelleen brändätä jo valmiiksi alijäämäisiä julkisen sektorin palveluita, joita lopulta aika harva edes tarvitte. Niin mä toivoisin, että julkisella sektorilla keskityttäisiin nyt siihen tehokkuuteen, erityisesti Espoon teatterissa, ja mä tuun ihan taku varmasti selvittää, että paljonko tähän hommaan meni rahaa Espoon teatterin uudelleen Ja mä tuun esittää vähintään saman summan verran leikkauksia seuraavaan budjettikäsittelyyn. Ehkä tuplataan se, niin saattavat oppia jotakin. Mutta tämmönen rahan törsääminen täytyy ihan oikeasti nyt loppua, koska meillä ei ole varaa tähän. Meillä ei ole ollut 15 vuoteen varaa. Me ollaan edelleen siinä samassa kuopassa, mihin 2008 tiputtiin subprime-kriisin jälkeen. Ja me ei ole vieläkään pystytty rimpuilleen sieltä ylös, meidän äh, verrokkien tasolle Ruotti, Tanska, Saksa, eurooppalaiset, pohjoismaiset verrokit pa porskuttaa meidän edellä, koska meillä käytetään rahaa tämmöiseen tyhjänpäiväiseen sontaan. Mutta sen pidemmittä puhetta täältä tähän, palataan ensi kerralla asialle. Somoro!